Hyvä. Hyvä mustis. Hyvä mustis. Oletko vahva? Oletko vahva? Olet. Hyvä, miten hieno poika. Tule tänne, tule. Au, puret mua hiasta. Au! Hei, jää mun hiakin. Mustis. Kulta, jää mun käsi. Noniin. Hyvä, siinä on sukka. Siinä on sukka. Siitä on purraita mun kättä. Hyvä. Oi, kun on vahva poika. Oi, kun on vahva poika. Hyvä. Wow, muisti, hyvä. Hyvä, tuu tänne. Tänne tuu. Hyvä. Hyvä. Oi, miten vahva poika. Oi, miten vahva poika. Hyvä. Hyvä. Vähän tänne. Vähän tänne. Hyvä, mustis, tule. Hyvä. Hyvä. Ai, kun se on hieno. Ai, kun se on hieno. Ai. Se on niin taitava. Oi, otetaanko yksi? Otetaanko vielä yksi? Noniin. Oho, oho. Ai, sun vielä pitänyt sitä sitä. Ai kauhea. Ai kauhea, mikä poika. Ai kauhea, poika. Olet hirvinen. Oletkin hirmuinen. Hyvä, miten hieno hirviö. Au. Hyvä, miten hieno hirviö sinä olet. Au. Sinä olet hieno pikku hirviö. Sinä olet hieno pikku hirviö. Olet superhieno. Superhieno pikku hirviö. Nyt, onko kiva tulla syliin sua kanssa? Okei, riittää.